lisää käyttömukavuutta pihaan tuo toimiva pihaterassi. Parvekelasitus tai lasitettu terassi antaa lisää viihtyisää asuintilaa. Terassilaseja on laitettu jo oikeastaan Ruotsissa ja Norjassa. Niin terassilasitukset on jo sanotaan, 50 vuotta sitten jo niin semmoinen, että joka talossa oli terassit. Ja kyllähän jokainen varmaan on käynyt Suomessakin rintamamiestalossa ja se on ollut vähän erilainen, se on ollut tämmöinen etukuisti, mutta se on ollut kuitenkin kylmä kylmä kuisti ja sama idea tässä nykypäivän terassilasituksessa, että on erilainen huonetila. Se joka lämmi, lämmin, vaan se on kylmä. Ja sitten se on oikeastaan Suomeen rantautunut tämmöinen liukujärjestelmä ja järjestelmä, niin sanotaan, että noin 35 vuotta sitten rupesi kasvamaan. Ja nykypäivänä se terassi, kun uusia taloja suunnitellaan, niin se terassi on yksi tärkeimmistä niin kuin paikoista, mitä talossa suunnitellaan. Ne, ne on isoja ja ne suunnitellaan just, että ne on olohuoneen tai keittiön jatkona. Eli kun terassi miettii sen terassin tarvetta, niin, niin monesti sitä ajattelee, että nyt kun se on niin kuin, että tähän sataa lunta ja vettä ja että minkälaisen käytön saisin sitten, että kun olisi lasitus, että, että piteneekö se sitten se. Mutta tutkimuksen mukaan niin Suomenkin sääolosuhteet on semmoisia, että noin 70 prosenttia sataa jotakin. Jos ei se on lunta, sitten se on vettä, siitepölyä, räntää, lehtiä tulee terassille. Et se on lopullis aika pian aika se, että pystyy olla sille, että mennään vaan terassille ja se on heti niin käytössä. Lasitetun terassin tai parvekkeen sisustaminen kruunaa ihanuuden ja siinä onkin vain taivasrajana. Sisustettaessa tulee huomioida, että sen kalusteiden tulee kestää kosteuden vaihteluita. Lasiterassilla kestävät parhaiten tiikia muovipunoskalusteet, joiden metalliosat ovat ruostumatonta terästä tai ruostesuojattu. Ja nyt kun siihen saa lasiteteen niin sen jälkeen se muuttuu ihan niin kuin normaaliksi käytännössä huonetilaksi. Sinne voi heittää maton lattialle ja sitten voi pistää ihan, on se rottinkikalusteet tai sitten nahkasohvat tai muuta. Nykypäivänä löytyy ihan semmoisia paljon kalusteita, mitkä sopii lasitetulle terassille, mitkä on käytännössä aika samannäköisiä kuin sisäpuolen kalusteet. Kyllähän terassi parhaimmillaan on semmoinen, että tota, se on siitä näkee pihalle hyvin. Eli tota, jos lapset leikkii pihalla tai siellä on sitten järvimaisema tai hyvät maisemat muuta, peltoaukeet tai sitten puistot, niin terassi olisi niin kuin siellä suunnassa. Ja sitten toinen, mikä olisi tärkeää, että se on niin kuin helppo ne. Tarkoitan sillä sitä, että sinne voisi hyvä mennä niin kuin kahvia juomaan illalla tai sitten aamulla että tota, ei tarvi miettiä, että no en mä jaksa nyt mennä sinne, kun on niin pitkä matka tai sitten joutuu vähän niin kuin käppäilee. että aamulla monesti se aamurutinit hoitaa aika nopeasti, niin se olisi heti siinä yhden oven auka sun päässä ja, ja helppoisin mennä. Ja sitten tietenkin, että onko se aamuaurinko vai ilta se tietenkin määräytyy vähän siitä tontista ja talosta, mutta tota, moni haluaa tietenkin, että ilta-aurinko paistaisi, niin terassia, varsinkin uutta taloa kun tekee, niin, niin mukavahan se olisi, että se terassi olisi siellä niin ilta-auringon puolella. Esimerkki kohteessa omakotitalon julkisivun kruunaa terassi. Kesällä terassi toimii monitoimitilana koko perheelle ja kokonaisuuden kruunaa järvinäköala. Puitteeton lasitus ja kirkas lasi ovat tämän hetken trendejä ja sopivatkin loistavasti juuri tämänkaltaisiin kohteisiin. Näin ollen koko upea näköala avautuu esteettömästi terassilla nautiskelijoille. Tämä on niin kuin oikeastaan se hipo jo ihan sitä täydellisyyttä, että tässä on keittiön ovi tosi lähellä. Sitten on, tässä on ruokapöytä tuossa niinku sisäpuolella ja siitä pääsee nopeasti, jos että hetkinen, terassille paistaa hyvin aurinko. Mä en lukea tuon lehen tuohon terassille, niin pääsee nopeasti tekemään sen. Ja sitten tässä on toinen ovi, mistä sitten pääsee myös saunatiloista tähän terassille vilvottelemaan saunan jälkeen tai suihkun jälkeen. Ja äh, sitten tässä on niin kuin mittasuhteet myös kohdalla, että aina niin kuin on sanottu, että semmoinen viisi. 5 metriä niin kuin leveä ja kolme metriä syvä, niin se olisi sellainen hyvä terassi, että siihen saa pöytätilan, ruokapöydän niin kuin tässä on, ja sitten saa tämmöisen kalustoryhmän, missä voi sit vielä erikseen keskustella vähän niin kuin alempana kuin se ruokapöytä ja muuta. Lasitettu terassi on lähes huoltovapaa. Lasiterassin pesuun käytetään normaaleja kodin pesuaineita. Teräviä ja raapivia esineitä kannattaa kuitenkin välttää. Alumiiniosat kannattaa pyyhkiä kostealla liinalla ja kodin yleispuhdistusaineella. Lasiovien urat on hyvä imuroida säännöllisesti, jotta lasit liikkuvat esteettömästi ja kevyesti. Materiaalit näissä terasseissa niin on lasia ja alumiinia. Ja sitten on pyörät, jotka liukuu sitten näiden kiskojen varassa. Ja kyllä se sitten kerran, kun tämän lasituksen laittaa tähän, niin sanotaan, että niin kauan kun talo on pystyssä, niin voisi sanoa, että on se terassi terassilasituskin siinä mukana, että kuuluu niin sanotusti talon kalustoon. Kaikki tahtovat kesäksi oman terassin. Se kannattaa ottaa huomioon myös toimituksissa. No tietenkin kesällä toimitusajat aina on vähän pitemmät, kun moni herää siihen, että lumi lähtee pois pihalta ja terasseilta ja sitä ajattelee, että olisi mukava saada se niin käyttöön se terassi ja tota, kesällä sen toimitusajat on vähän pitempiä, mutta pääsääntöisesti voisi sanoa tälle, että jos siihen hankintaa varaa noin sanotaan 5-8 viikkoa, siitä kun saa mitaat, tarkat mitat ja pystyy kaupan tekemään, niin saa sen lasituksen noin 5-8 viikon päästä. Parvekeja terassilaseja laitetaan ympäri vuoden. Eli myös talvella laitetaan ja ei siinä oikeastaan mitään muuta kuin, että otetaan terassilta lumeet pois ja pistetään lasit paikalle. Että... siinä on myös talviasennuksissa hyviä puolia, että kun routa on tarpeeksi syvällä ja jos joutuu tulemaan pihaa, vaikka tuon kukkapenkit ja kaikki muut hyvin laitettu, niin ei turmella sitten asennusvaiheessa tätä pihaa, vaan se säilyy siinä kunnossa, kun se sitten on kesällä laitettu. Siinä on hyviä puolia. Ja sitten kun kesä alkaa ja kevät rupeaa tota, tulemaan, niin se on sitten se lasitus siellä valmiina. Ja, että jos monesti syttyy sitten keväällä, että nyt pitäisi saada terassilasit, niin se voi mennä ja sitten kesä olla jo puolessa välissä. Niin Talvi on oikein hyvä aika hankkia myös lasituksia. Kannattaa huomioida, että terassille tulee pääsääntöisesti hankkia toimenpiden lupa. Eroja voi olla paikkakuntien välillä, joten lisätietoja oman paikkakunnan rakennuslupa-asioista kannattaa kysyä oman alueen valvontatoimistosta. Parvekelaseissa ja terassilasessa on paljon myös hyötyjä muitakin kuin näitä, ettei sinne tule lumi eikä vesi ja sitten, että sen pystyy sisustaa ja saa käyttöön. Parvekelasia moni voi lasittaa ihan sen takia, että on niin kova ääni, kadulta tuleva ääni siihen parvekkeelle tai sitten sinne sisätiloon, että pistetään yksi lasi lisää niin näin karkeasti voisi sanoa, että se minkä korva kuulee sinne sisälle, niin kun pistetään parvekelasit tai terassilasit, niin puolet pienenee se ääni. Sitten toki kesämökkien, monesti kesämökkien ovet ja ikkunat ei ole niin hyviä kuin omakotitalojen ikkunat ja ovet, niin se pienentää vetoa, eli vedon tarvo. Ja sitten kun veto vähenee, sitä kautta se vaikuttaa energiakulutukseen. Eli saadaan sitä kautta energiaa laskua pienemmäksi, kun laitetaan parvekella sitten, että on monta semmoista vaihtoehtoa tai oikeastaan monta hyvää puolta, mikä se on, että se saisi sen lasituksen hinnan sitten näkymään vähän pienemmät, kun lähtee ajattelemaan sitä, että mä säästän energiaa, mä säästän rakenteita, maalit ja rappaukset pysyy kunnossa ja sitten, että saa viihtyisyyttä tilaa ja tämmöistä huonetilaa lisää. Lumon aurinkosuojaverhot ovat hyvä ratkaisu liiallisen lämmön ja näkyvyyden hallintaan parvekkeella. Ne on suunniteltu yhteensopiviksi sopiviksi lomon parvekelasien kanssa. Verhoissa on värivaihtoehtoja kaksi, valkoinen ja harmaa, ja kummastakin on saatavilla läpinäkyvä ja läpinäkymätön versio. Verhoja pystytään kätevästi käyttämään ja säätämään, näitä pystyy laskemaan ylhäältä alaspäin näin. Ja sitten myös täältä yläreunasta pystyy laskemaan esimerkiksi näkösuojaksi tähän sitten vähän alaspäin. Ja ne jää ihan paikoilleen siihen, mihin säätää nämä verhot kiinnittää jokaisen erikseen, eli näitä pystyy ihan normaalisti liikuttelemaan availemaan tässä. Eli tämä aukeaa ihan normaalisti ja seuraavasti tästä. Ja ne menee tänne sitten, nippuu ihan, ihan normaalisti. Lumon aurinkosuojaverhot voi tilata asennettuna Lumon terassia parvekelasitilausten yhteydessä. Verhot on myös mahdollista tilata asennettuna jälkikäteen tai asentaa niitä itse paikalleen. Lumon verhot valmistetaan aina lasien mittojen mukaan. Materiaalit ovat kestäviä ja pestäviä. 100 prosenttista pölyesteriä ja antistaattisia. Lasiterassi sopii mainiosti kasvien kasvattamiseen, kunhan muistaa, että lämpötila terassilla vaihtelee melkoisesti ja kasvit valitaan tämän mukaan. Nyrkkisääntönä voidaan pitää, että aurinkoisella lasiterassilla on keskimäärin 10 astetta lämpimämpää kuin muualla.